Otetaanpas uudestaan. Tervetuloa Koskujen kylätalolle vapaaehtoiseen huutokauppaan ja huutokaupan järjestää Koskujen kylätoimikunta. Ja tavaroiden myyntituotto menee kylätalon kattoremonttiin. Että hyvään tarkoitukseen menee rahat tänä päivänä. Mukava nähdä, että porukka on tullut runsaasti huutokauppaa. Minä toimin tilaisuuden meklarina, minun nimi on Aki Palsanmäki. Ja vaimoni Heli toimii kiintiörinä rahastajana. Ja Markku on tottu, meillä on miehet taputti Heli. Mulla ei tämmöistä nyt puhuttaa. Toivottavasti edes puhuttaa. Ja tavarat esittelee Markku, se on tottunut esittelemään vanhaa tavaraa. Ja 5 € pienin huuto ja 5 nousulla mennään tällä kertaa minimissään. Ei leikitä euroilla kakkosilla, täällä on kuulemma Pohjanmaalla on rahaa. Ja kun kahtoo tähän etuudelle, niin ei ole yhtään persoonallista. Rauhallikin käsilaista on 500, niin kuulottaa, että on mennyt purhaa yli. Mutta miten me saa sitten rahastua kassaan, se on toinen asia. Joo, 5 € pienin huuto, 5 nousulla mennään minimissään. Ja aina kun huudat ja ostat tavaran, tulet sen välittömästi maksamaan tuonne kirjoituspäivän luokse. Semmoinen on täällä systeemi tänä päivänä. Ja tavarat myydään siinä kunnossa ja sellaisen kuin myyntihetkellä. Niillä ei ole takuuta eikä palautusoikeutta. Ja käteismaksu ainoastaan. Ja tavaroilla ei ole mitään myyntijärjestystä. Eli jos on kiire lähteä johonkin tapahtumaan tilaisuuteen, Markku voi tulla viestiä sieltä vaikka karjasta vilkas kukkosen lampusta katosta, niin minähän myykin. Eli tavarilla ei ole mitään myyntijärjestystä, summittain myydään tästä tavaraa pois. Ja eikö se ole siinä kaikki? Joo. Sitten jos on isompia esineitä, ruokaryhmää, pöytää, lipastoa, niin mielellään kesken huutokaupan ei ruveta kuljettelemaan niitä mihinkään suuntaan, vaan sitten huutokaupan jälkeen, jos ei ole tänään kalustoa, millä vie isompia vehkeitä kotiin, niin sitten hänen kanssa, kylätalon päällikön kanssa neuvottelee tai tuon Luodon Helin kanssa, että käy sitten nouto toimii myös huomennakin. Eli tänään ei tarvitse välttämättä isompia vehkeitä viedä pois. Ja pitemmittä puheitta, tavaraa on paljon, on pitkä huutokautta pienen kytsen jo. Eli nävättäkää reipasta mieltä. Ja korotuksen merkki on käsi, käden nosto reipas. Eli jos naapuria huikkaat kättäkään, niin voit saada 10 vuotta vanhan kangassohon. Et se riski aina on olemassa. Ja huutokaupassa saa huutaa korotuksia reippaasti. Tuo Kajari vähän sotkeena kuuluvuutta, ikävä kyllä, että sieltä vasta yrittää niin huutaa reippaasti korotuksia. Ja eteisaulassa on sitten T-paitoja myynnissä. Meidän nostalgia lausahduksia, esimerkiksi perkeletto hermopinnassa. Ja sehän meillä on kaikilla aika jo näin keväällä varsinkin, kun alkaa tyttöjä ylitetyä. Elikkä, pitemmittä puheita tosiaan, niin millään ei ole myyntijärjestystavaroilla, että jos joku haluaa etuvaiheessa, niin muutetaan rohkeasti vaan, että mitä esitettyitä tavaroita myydään, niin me myydään teidän mietinnösten mukaan, mutta huutokauppa aloitetaan aina ainakin Hirvaskankaalla kuparipannulla ja myös tänään täällä. Ja kuparipannulle hinta 5 € pieni huuto ja 5 nousua mennään. Nyt kiitoksia. 10, 15. 15 € ensimmäinen, 15 € toinen ja 15 €, 20. 20 ensimmäinen, 20 toinen ja 20 kuparipannusta 3. kerta. 20 tervetuloa maksamaan. Sitten vielä tuo lamppu, mikä peitti minut melkein. Mun pikkuinen henkilökin, jos minäkin pitemään. Ja tuolle kristallilampulle kertokaa hinta, olkaa hyvä. Upea, hieno kristallilamppu ja hinta. €10 tarvittiin, mitä sinne nousulla mennään minimissään. Upea kristallikattolappu. 15, 20, 25, 30, 30 ensimmäinen, 30 toinen, 40, 40 ensimmäinen, 40 toinen, 45,
4, 5, 50. 50 ensimmäinen, 50 toinen ja 50 euroa. Kolmas kerta. 55. 55 ensimmäinen kristallikattolamppua myydä. 55 ensimmäinen, 55 toinen ja 55 euroa. 60. 60 ensimmäinen, 60 toinen ja 60 euroa. Kolmas kerta. Näin. 60. Terve menoa maksamaan. Mitä ne on? Siinä on Iittalaa, vihreätä, kynttiläjuttu ja 3 kappaletta kulhoa ja tuollaisia vihreän sävyisiä kotimaista lasia. Ja tuolle kulhokasalle hinta. Tarjouksia vaan. Siinä on Iittalaa ynnä muuta. Vihreätä lasia. 5 kiitoksia. 5 euroa ensimmäinen, 5 euroa toinen. Mitä se mennään? 5 ensimmäinen, 5 toinen. Ja 5 euroa. 10 euroa ensimmäinen, 10 euroa toinen. Ja 15. 15 ensimmäinen, 15 toinen. Ja 15 euroa. Kolmas kerta. Näin. 15. 4 kappaletta Anita Rantanen Siiver signeeraus Arabian seinätauluja. Kotiseudun talvi, kevät, kesä, syksy. Ja 4 Arabian taululle kertokaa hinta, olkaa hyvä. 20. 20 ensimmäinen, 20 toinen, 25. 25 ensimmäinen, 25 toinen ja 25 euroa. Ensimmäinen, toinen ja kolmas kerta. Näin. 25. Myös tuolla. Kristalli, kynttelikko, taide kynttilälle ja tuolle hinta. Aika kaunis esille. Kiitoksia. 10 euroa ensimmäinen, 10 euroa toinen ja 10 euroa. 15. 15 ensimmäinen, 15 toinen ja 15 euroa. Kolmas kerta. Nyt. 15. Pikkanen tuommoinen rengin kaappi. Ja sun numero takana. Numero takana. 4 semmoista, ei natarvista numeroa. Rengin kaappi ja hinta. Rengin kaappi, talon poikaista. Jatti, hieno pieni kaappi. Ja hinta. 10 euroa, kiitoksia. 10 euroa ensimmäinen, kun mennään missään. 15, 20. 20 ensimmäinen, 20 toinen, 25. 25 ensimmäinen, 30 keskellä siellä. 30 ensimmäinen, 35. 35 ensimmäinen, 40. 40 ensimmäinen, 40 toinen ja 40 euroa. Kolmas kerta. Näin. 40. Tervetuloa. Punainen maljakko suunnittelija Tamara Riihimäen Lasi Oy ja tuolle maljakolle hinta. 5 euroa tarjottu. 15. 15 ensimmäinen, 15, 20. 20 ensimmäinen, 20 toinen, 25. 25 ensimmäinen, 25 toinen, 30. 30 eikä 30 toinen ja 30 euroa. Kolmas kerta. Näin. 30. Noppapullo, Riihimäen Lasi Oy, suunnittelija Erkki-Tapio Siiroinen. Ja hinta. 30 tarttu. Punainen on paras väri, joka paikassa. Kalassa, lihassa. 40 kaukana. 40 ensimmäinen, 45. 50 5. 60. 60 oven suussa kaukana. 65. 65 en 70. 70 ensimmäinen noppapulloa myydä. 75. 75 ensimmäinen, 75 toinen ja 75 euroa. Ensimmäinen, toinen ja kolmas kerta. Näin. 75 äänellä. Maljakko, kotimaista lasia näyttää olevan kirkas, tommosia mokkuita kuin runkolla. Ja tuolle maljakolle hinta. Tarjouksia vaan. 5 euroa tarjottu maljakosta. 5 euroa ensimmäinen. 5 euroa toinen. 10 euroa ensimmäinen, 10 euroa toinen. Ja 10 euroa. Kolmas kerta. Näin. 10.
3 vetolaatikon pikkainen rokoko-tyylinen kaappi numeroiselle kannen päälle. Tuommoinen nätti rokoko-tyylinen pikkainen lipasto 3 vetolaatikolla ja hänelle hinta. 5 tarjottu. 10. 20. 20 ensimmäinen. 25. 30. 30 ensimmäinen. 30 toinen. 35. 35 ensimmäinen. 35 toinen. 40. 40 ensimmäinen. Pientä lipastoa myydään. 40 ensimmäinen. 40 toinen. Ja 40 kolmas kerta. Näin. 40, tervetuloa. 3 kappaletta professoritaiteilija Hellikko Symfremin seinätauluja. 3 kappaletta Herjan tauluja, Arabia, hinta. 20, kiitoksia. 25. 25 ensimmäinen. 30. 30 ensimmäinen, 35. 40. 40 ensimmäinen. 40 toinen, 45. 45 ensimmäinen, 45 toinen. Ja 45 euroa. Kolmas kerta. 45 ensimmäinen, 45 toinen. Ja 45 euroa. Kolmas kerta. 45. Sitten on iso, upea. Hellikko Symfremin signeeraama taulu. Ja tuolle työlle hinta. 10 euroa, kiitoksia. 15, 20. 20 ensimmäinen. 25. Monessa paikkaa. Erotelkaa. 30, kiitoksia. 30 ensimmäinen, 30 toinen. 35. 35 ensimmäinen. 40. 40 ensimmäinen, 40 toinen. Ja 40 euroa ainoastaan ja vaan Herjan taulu iso. 40 eka, 40 toinen. Ja 40 euroa. Ensimmäinen, toinen ja kolmas kerta. Nyt. 40.